Okei, moi! Me ollaan nyt menossa SM-kisoihin Jyväskylään. Okei, me ollaan nyt siis bussissa ja täältä ajaa joku 3 tuntia nyt. Mun blogauspari on tuolla. YT. Mikä maku toi on? No tässä on 0,5. Hyi vitsi. Älkää ostu. Okei. Ihan oikein basketball. Sitten täällä on vähän lisääntyä. Täällä on näitä puolustusarvoja. Sitten täällä on toinen basketball. Sitten perhekuva miehillä. Keilapallo. Sitten täällä on lilu. Sitten täällä on tää possuperhe. Sitten täällä on jostain siis tällainen. Vähän ikävä tarra. Sitten possu. Ja sitten joku kuva. Ihana. Me tultiin nyt syömään ABC:lle ja sitten sen jälkeen meillä on jumppa. Me ollaan täällä vessan puolella. Mistä toi on? Mistä toi on? Me tultiin syömään, meillä on täällä buffetti ja me ollaan ABC Heinolassa. Täällä on ihan sika hyvää ruokaa ja tullaan. John and Johanna. Legit. Ottakaa me jumppa. Miksi se kurkkaa sieltä? Nyt me ollaan perillä ja nyt me mennään majoittumaan meidän huoneisiin. Ja Ampu unohti sen huisti tän jutun toinen. Kiitos! Ja joo, nyt me mennään. Pinkeä Pokemon. Me saatiin huoneet ja sitten sinne. Jep. Okei, nyt on joku backrooms-mesta. Täällä on rekordi. 4-0. Me mennään nyt kisapaikalle tutustumaan ja rekisteröitymään. Ei Tina luule, että mennään junalla. Haluatteko nähdä, minkälaiset hiukset minulla oli? Ei illalla. Siis tämmöset mulla oli. Mä sanon. Mä olin vähän kakat housissa. Näytä. Joo, on hyvä. Siinä olisi juoksenut punaisia päin. Ai. Paholainen itse siellä. Ei. Me ei nyt päästy kisapaikalle, mutta oltiin siinä ulkona. Moikka. Tässä pienellä välilevolla. Mun kaveri myös ottaa rentoa. Meillä on pieni tällainen niinku rauhoittumishetki. Kohta on ruoka. Mä haluaisin vaan syödä noin mun sipsejä, joten voi. Kun pitää syödä ruokaa. Nyt mennään syömään. Treenikalenterin mukaan pasta bolognese. Älä rake. Noin pellet oli. Aloitettiin, toimii ihan sika hyvin. Tää on kyllä tosi hyvä. Mut onks sä pessyt tätä kunnolla pois? No, Me siis tehdään illalla pinkit raidat, kun mä laitoin toisiksi viimeisimpiä kisoihin, niin Kamut laittaa. Olen vähän syöty, mutta on pasta bolognese ja salaatti, leipää ja avokado oli tollasta ihan sikkä hyvää. Ja vettänä. Okei, me värjätään nyt meille nää pinkit raidat kunnolla. Nyt mä kuvaan vlogia vähän, koska täällä on meneillään tämmönen asia. Mä mieli tehdä sellainen, että mulla on tää. Pelkkä latva. Niin. Just tän värjäys meneillään. Mä en värjää, mutta ne värjää. Täällä on värjäys menossa. Ne on vähän raikkaa pinkit. Täällä on vähän sipimeininki mun mielestä, mut... Tiedänkin, en halus puhua se hommattu. Ei! Mä en tiedä mitä osioita mä en ota. Pystytkö tässä? Tässä on mun katsoelmapenkki, koska mä en oo ihan tässä värjäyksessä nyt niinku osallisena. Me ollaan nyt värjätty nää ja nyt me pestään. Ketö! Anna se pyyne! Anteeksi! Ei sun varpaa, mä sensuroin kaiken siitä. Nyt me katsotaan Patricia Ström. Minä näytän sun hiusta. Mä en tiedä kuinka hyvin tässä näkyy. Tässä on aika huono valo, mutta noi oli oikeesti hyvät. Tästä ei tarvii puhua. Mä vedän kohta round 2, vaikka se ei kuitenkaan varmaan tuu näkyy. Ei kiinnosta. Mä laitoin tälleen latvat, vaikka muut raitoja, mutta tää on niinku Olga-style. Ja tulee valoon! No minä valo. Nyt koko ajan valolta käy näin päin. Niin kyllä tässä näkyy, siis oikeesti tässä näkyy hyvin. Musta tuntuu, että tässä videossa näkyy tosi huonosti. Tässä nyt vähän mun tukkaa. Tää on ihana, tää on niin nätti. Me käytiin nyt nopeasti tuossa keskustassa vielä. Mennään nyt huoneeseen ja sitten meillä on kohta iltapalaveri. Ja kohta mä näytän salaisia asioita. Leffateatteris meininki.
Joensuusta länteen, Kuopiosta pohjoiseen. On nyt palaverissa ja me äsken yllätettiin valkut. Me otettiin ne yllärit, mitkä mä unohdin näyttää vlogiin. Mä näytän kohta. Ja me juostiin tuosta ovesta tänne. Kaikki muut oli täällä ja annettiin ne. Sitten äsken me tehtiin tällaiset vielä ja käytiin vähän huomisen aikatauluja läpi. Ja mä kaduttiin munakoisin, mutta löysin sen. Pidin keikkaa ja Tina kehtas heittää mua tällä. Mun mielestä aika offensive. Eli se mitä mun piti näyttää tähän vlogiin on, että me tehtiin valkuille sellaiset kirjeet. Kaikki urheilijat teki niinku omalle vastuuvalkulle. Me tehtiin niistä tällaiset paketit ja ne sai ne nyt ja me yllätettiin. Me unohdin kuvata ja harmittaa vähän. Ja mun piti näyttää, kun mä olin piilottanut ne tänne, kun mä pelkäsin, että valkut tulee tänne. Mä askartelen nyt meille aamuksi tällaisia niinku hiusglitteryttyjä. Tää on aika vaikeeta. Ei mun askartelu päättynyt. Mä oon niinku laittanut tähän kumppariin tälleen solmut ja sit mä laitan tämän hiusten ympärille ja sit siihen tulee niinku rusetti. Toivottavasti tää toimii. Siis tulin mun naapureiden huoneeseen, jotka lähti hakemaan iltapalaa. Ja täällä soi vaan Derian ja Patricia videot. Ja hirveä sotkuma. Nyt pitää kuvata TikTokki ja transition. Sitten mä menen suihkuun ja nukkumaan. Eka kerta varmaan ikin, kun ei ole katsottu Jyrki Partasta. Kattoo se video hyvän onnen toivotukseksi. Mä tulin nyt omaan huoneeseen, meillä alkaa ihan kohta hiljaisuus. Mä ajattelin nyt äkkiä mennä vielä suihkuun ennen kuin valkut tulee. Saatiin vielä joukkuekamoja, tsemppikortit ja sitten valkuilta. Tää ei tarkenna. Sitten äsken kasvomaskit, mitkä oli tuolla kylmässä. Ai että. Me mennään nyt mun nousijan kanssa yhdessä tähän sänkyyn ja mennään nukkumaan. Eka kertaa yhdessä nukutaan. Ollaan muuten aika läheisissä tunnelmissa oltu tässä nyt 2 vuotta. Hyvää yötä, huomenna SM-semit. Joo, tässä on herätty. Semifinaali aamu. Meidän huone on erittäin hieno. Täällä on tämmöiset. Nyt vähän aletaan tekee juttui. Vähän aamujuttuja. Eli tässä on meidän kisakampaus. Wow. Niin, eli meillä on keskiponnerisuorat hiukset ja tämmöinen upea letti keskellä. Ja totta kai tinselit. Menos aamupalalle. Kattokaa kuinka hyvä aamupala. Ensimmäinen uhri penkissä. Kohta tulee tatska. Tää tultiin vähän valkkujen huoneeseen. Täältä löytyy mun sukulaiset. Vau, mikä... Valkku tekee taikoja nöpön jalkaan. Toivottavasti. Tässä nyt siis lopputulos ja nyt aletaan meikkaa. Ja nyt on saatu meikattu. Tää alkaa muuttua. Saanko mä tässä story tämän vlogin? Okei, kerro. Nyt. Tai siis kohta me mennään ottaa glitter tänne ja tänne sellaiset skraidut. Tässä ja täällä. Tänne, niin eipä tässä se. Nyt me aletaan tekemään lähtöä, eli täällä bussissa ollaan. Niin, me ollaan siis nyt menossa ISO-hallille lämpäämään. Täällä ollaan katossa. Seuraavaksi tapahtuu glitterin laittaminen, muuten saatiin vähän mättöä tuolta ottaa. Yes sir! Tämmönen mulla on. Lämpä Done, kiitos Jesa-halli. Meillä on upea halli ja oli hyvä lämpä. Me ollaan nyt takas bussissa. Me aloitettiin taas takaosa. Me ollaan nyt siis kävelemässä kisapaikalla. Täällä on aika rentsa matka niin kävellään. Ja me saatiin tämmöset mustat liput, ei kaikki, mutta joo. No joo, näyttää kieltämättä. Ja kisapaikalla saatiin myös rannekkeet. On hienot. Miksi possu lentää? Täällä on ruokana jotain butter chicken pasta juttua. Ja tämmönen safkapaikka. Nyt ollaan syöty ja matka kohti vessaa. Ihan siis sen takia, koska me vaihdetaan puvut ja laitetaan huulipuna. Shish kebab. Näin tehdään shish kebab.
Me lähdetään nyt siirtyä pukkariin bileisiin. Täällä ollaan lämpää avion. Täällä on kuuma. Mut kiva. Ollaan nyt täällä verkkauksen SM-kisoissa. Mennään matolle. Terveisiä kotikatsomoon. Napunei! Suoritus Done. Joo, meni ihan hyvin. Joo, oli meidän tämän päivän paras. Toivottavasti päästään huomiselle vielä parantaa. Joo, nyt te vaan hengailata. Me ei saada vielä omia puhelimia. Olen valmentajan puhelimella, olen gangsta. Kamera pois asiaa. Ja tässä laukku, kenen puhelimen otin. Se oli meidän suoritus ja nyt mä tulin hakemaan kovat pukkarista ja hyvät fiilikset suorituksen jälkeen. Sori. Meni tosi kivasti. Nyt mä menen korostaa muita ja tälleen. Ostin tämmösen ihan sikasepön paidan. Juuri. Tämmönen Six Seven Spider-Man. No niin ihania, ja nyt me vaan syödään eväitä. Nyt me kannustetaan muita. No semmonen homma, että me lähdetään finaaliin. Voitteko te sanoa, että mitä meille kävi? Finaaliin. Me käytiin hakemaan irppareita. Joo. Yeah. Ja sitten meillä on vielä tänään joku kokous tai semmonen iltapalaveri. Mennään. Tämä iltapalaa. Mitkä tunnelmat? Jee. Mäkin on täällä. Ja mä söin jo. Täällä on kylpyhetki. Mulla on vaan kasvomaski. Huomenta. Nyt on herätty kisa-aamuun. Mullahan oli sellainen juttu, että sanoin, jos päästään finaaliin, niin värjään koko hiukset pinkiksi. Niin tässä ne nyt on. Hyvää huomenta. Tänään on finaalipäivä ja me ollaan just herätty ja mä oon tehnyt jo hiukset ja tää muut tekee meikkiä ja kello on kohta ehkä 7 ja sitten me lähdetään ihan just syömään. Nyt me ollaan menossa aamupalalle. Juhu. Nyt ollaan täällä aamupalalla kaikkien kanssa. Juhu. Ketkä oli ekat aamupalalla? Me oltiin, tai minä, Jenni ja Alissa. Joo. Mä koskin ehkä kanalautin, jos mä voitin eniten. Täällä on maitoratkaisu. Safkala on urheilijan aamiainen. Moro, nyt me laittaudutaan. Tässä ei ole enää hirveästi aikaa. Kello on... En osaa katsoa, mutta ton verran. Vähän yli 8. Elikkä apua. Me ollaan nyt niinku laittauduttu ja me ollaan niinku aika valmiita. Ja nyt me pakkaillaan täällä kaamoja ja me niinku lähtee bussiin niinku, ja lämpää niinku varmaan joskus pari minuutin päästä. Okei, nyt ollaan laittauduttu ja kohta lähdetään. Nyt me ollaan hississä menossa. Täällä on kaikki kaverit. Jee. Kattokaa sitä. Onko sulla vlogille jotain sanottavaa tästä? Ei kommenttia. Okei. Ei mitään kommenttia. Täällä meidän possu laittaa glitteriä kaikille ja vähän toistiin samalla. Joo, possulle tulee myös glitteriä. Moikka! Me ollaan nyt menossa tonne Hiesa-hallille vähän lämpäilee. Tässä on mun posti tänään. Joo. Kello on jotain 9 ja sitten täältä me lähdetään kisapaikalle. Lämpö takana. Ja nyt me lähdetään hallille päin. Ei kun kisapaikalle.
Niin, nyt ollaan jo bussissa menossa kisapaikalle ja kello on jotain, taas kerran. Varmaan joku 10:30 kohta. 10:22. Okei, mä en tiedä mitä Possulla on käynyt, mut Possu on kutistunut. Pikku Possu. Possu sua ei oikein näy. Okei, nyt me ollaan menossa kisapaikalle. Ja joo, ei muuta. Blackout oli siis semifinaalin 5. Ja äärimmäisen korkeat ja yhdenaikaiset potkutuplaheitot. Erittäin hienoa, että seuran kakkosjoukkue tekee näin hyviä levelin maksimitaitoheittoja. Ja permantoakrobatia yhdessä niin kuin tiimakrobatiana suoritettu. Siitä saa aina lisäpisteitä, kun kaikki akrobatekevät tekee yhtä aikaa. Ja äärimmäisen hyvällä suoritusvarmuudella taas kierrettikapit. Näyttää, että joukkue on ainakin eilisestä pikkusen rentoutunut ja ohjelma sujuu kyllä todella hienon näköisesti. Aivan minimaalista koukkupolvien hakemista yhdessä stuntissa, mutta kun on niin hyvä suoritusvarmuus koko loppuohjelmassa, tällaiset pienetkin yksityiskohdat sitten näkyy, mutta kaiken kaikkiaan erinomaisesti on ohjelma alkanut. Ja sitten matalasta kässäristä hienosti 4 pyrtsiä vaihtaa tonne yhdelle jalalle. Ja sitten näitä tuettuja rewindia ihan pikkusen hakee sieltä puolivälitasolta. Ja vielä vikat stuntit aivan super hyvällä suorituspuhtaudella. Ja loppupyrtsä alkoi tuommoisilla exo-transitioilla ja sieltä eteenpäin pyörivillä tuetuilla volteilla ylös. Ja kyllä tässä nyt näkyy se, että koko kausi ollaan tehty ihan todella ehjiä kokonaisia ja aivan todella hieno ohjelma Blackoutilta tähän SM-finaaliin. Ja sieltä hit-kylttikin joukkueelle ansaitusti nousi. Sieltä nousee hyvä yleisö tämän viikonloppuun ensimmäinen hit-kyltti. Spirit Shaking Cheerleaders ja Blackout. Mitä Tina tapahtui äsken? Aika mukavia asioita. On näpellä vuotanut toi. Okei. Nyt on suoritus ohi. Ja me hitattiin! Raksuimpien ikinä kaa. Mikä niinku aamu oli niin kivaa. Siis mä en tajua kivaa. Pyhä jysäys tuli. Lisäys. Joo, nyt on tässä jo rauhoituttu ja käyty kattoo blissut ja kannustaa ja nyt mennään syömään. Aika kova nälkä. Mutta ihan siis Siis ei siis sanoilla ei voi kuvailla. Tää on vaan jotain niin ihanaa ja huikeeta. Mulla on niin kova nälkä, et sattuu vatsaan. Täällä yleisössä kohta laitettiin tanssit. Joo. Kohta aikuisten sarja. Ja joo, täällä vähän konnustellaan ja otetaan rentsaa. Tässä on aika kauan aikaa. Mä tarkoitin konnustetaan eikä kannustellaan. Voin näyttää, miltä tää näyttää. Spirit Shaking Cheerleadersin joukkue Blackout! Vuoden cheerteko on ylivoimaisella äänivyöryllä Spirit Shaking Cheerleaders nappaa PN-kilpailun juniorityttöjen sarjoissa 2 mitalia! ja Kertokaa missä me ollaan. Syömässä. Joo. Mitä tapahtui? Mitä kaikkea? Tapahtui aika paljon asioita tuolla PJ:ssä. Me saatiin pinssi tämmöinen. Haluatko joku kertoa mitä siitä tapahtui? Oltiin vitosia. Ei, se ei ole seuraava. Voitettiin vuoden cheerteko ylivoimaisesti. Villit vitoset! Ja juhlaillallinen. Tällaiset setit kyllä kelpaa. Tässä me syömässä. Tää oli niin hyvä. Kattokaa Tiina huulipuri.
Okei, mun pizzan palat. Mä laitan sen videon slipperissä. Nyt on syöty ja bussilla matka kohti Keravaa alkaa. Saldo on siinä. Bussissa. Väsyttää. Oli niin hyvää ruokaa. Oli kyllä vähän juustosta niin. Niin Tinahan siis rääpi kaikki siitä sen oman pizzan päältä. Vähän erikoiset huulet sulla. Kato ne huulet. Varmaan huulet. Olen Markus Patrician lapsi.